Tervetuloa kaikki Kampin kappeliin keskustelemaan uskonnoista. Toista kertaa, me oltiin täällä eka kertaa tasan kuukausi sitten, eli ollaan joka kuukauden eka sunnuntai puhumassa uskonnoista, vähän eri teemoista. Ja, kuukausi sitten me puhuttiin siitä, että aika isoista asioista, eli käytännössä mitä uskonnot tarkoittaa, mitä pyhyys tarkoittaa. Sitten me puhuttiin aika paljon myös siitä, että miten uskonnot ja seurakunnat ja kirkot voisivat tehdä paremmin yhteistyötä keskenään. Syy, miksi me ruvettiin tekemään tämmöisiä keskusteluja ja niin kuin huomaatte, tämä myös kuvataan, koko paketti on se, että Suomi ihan niin kuin ja muutkin Pohjoismaat, niin uskonnollisuus on täällä aika vähän esillä loppujen lopuksi verrattuna niin kuin globaaliin maailmaan, miten uskonnot on läsnä arjessa. Mutta kuitenkin meillä on tässä maassa koko ajan vahvempi edustus uskonnoista ja myös niin kun uskontojen vaikutus meidän kaikkien elämään on ihan valtava. Uskotaan me sitten tai ei uskota, mutta joka tapauksessa tuntuu, että sitä niin keskustelua pitäisi olla paljon enemmän. Mutta niitä paikkoja on aika vähän, missä uskonnoista puhutaan. Ja tuntuu, että sellainen täällä, ehkä jos rupeaa puhumaan kahvilan pöydissä Jumalasta ja Jeesuksesta, niin ihmiset menee paniikkiin. Ja se jotenkin tuntuu siltä, että se on niin kuin aihe, josta ei voi puhua. Se on niin kuin tosi syvä, se on tosi henkilökohtainen, jos ei mitään vikaa, mutta myöskin, että kyllä ehkä olisi syytä puhua, koska aika moni pelko ja sellainen niin kuin paljon negatiivisia isoja ilmiöitä myös, mitä Suomessa on, niin liittyy siihen, että me ei tunneta tai ymmärretä myöskään uskontoja. Siksi me ollaan täällä. Kiva, kun tulitte. Meillä on 4 sessiota luvassa. Eka oli siis kuukausi sitten. Tänään me puhutaan uskonnoista ja rauhasta ja konflikteista. Mennään aika vahvasti poliittiselle kentälle. Sitten kuukauden päästä me puhutaan uskonnoista ja arjesta, muuttuvasta arjesta, miten uskonnot liittyy esimerkiksi siihen, miltä näytetään, mitä me pukeudutaan, mitä me syödään, miten se näkyy taiteessa, kulttuurissa, elokuvissa, tai miten se näkyy meidän omassa elämässä. Ja sitten viimeiseksi tammikuussa uskonto ja identiteetit, eli minkälaista roolia identiteetit näyttelee meidän omassa elämässä, tai uskonnot näyttelee meidän identiteetissä. Mä oon Arto Sivonen, mä hostailen tätä melkein joka kerta, paitsi Simo tulee olemaan tammikuussa täällä Artona. Mutta muuten me pyöritetään keskustelua ja me kokeillaan nyt eka 4 kertaa, että miten tämä menee, kuinka kivaa tämä on. Tuntuu, että ainakin viimeksi meillä meinasi mennä 2 tuntia, sitten meille pakko lopettaa. Mä lupaan, että tänään ei mene niin paljon yli. Meillä oli hyvin puhelias paneeli ja me jatkettiin tuolla takahuoneessa seuraava tunti, mutta sitten meillä pakko lähteä pois. Tänään yritetään pysyä siinä 1,5 tunnissa ja Sahran pitää lähteä ilmeisesti tunnin päästä pois, niin sitten sä vaan lähet. Me ei ihan tuntiin selvitä, mutta yritetään pysyä jotenkin siinä niin kuin rajoissa. Ja sitten jätetään myös aikaa sille niin kuin loppuun niin kuin kysymyksille. Viimeksi tuli muutamia tosi kiinnostavia kommentteja ja pointteja, että mielellään kuullaan, mitä kaikki ihmiset on tästä mieltä. Ja viimeksi meillä oli Mikko Kuustonen, Mikko Joensuu, 2 muusikkoa, ja sitten Sofia Wekesa ja Tatu Kuivalahti. Ja heillä oli aika vahvoja, siis Sofia puhui aika paljon henkisyydestä, aika paljon siitä sellaisesta niin kuin kehollisuudesta ja tällaista niin kuin kehollisen kokemuksen, niin kuin miten se liittyy uskontoihin, mutta myöskin yhteisöihin. Ja Mikko Kuustonen puhuu hyvin paljon ehkä semmoista niin kuin omasta työstään, omasta elämästään, mitä hän on kokenut koko tämän niin kuin uskonnon, niin kuin miten se liittyy hänen kokemukseen ja elämäänsä. Ja sitten Tatu on taas Buddhalaisen unionin puheenjohtaja. Tatu tuo aika vahvasti ihan toisen näköisen linssin tähän. Mutta tänään meillä on mukana 4 mahtavaa vierasta. Ja tuossa siis puhuttiin äsken, että niin kun mietittiin, että ketä täällä olisi hyvä olla, niin puhutaan uskonnoista ja rauhasta. Ja sitten puhutaan esimerkiksi rauhan työstä ja rauhan järjestöistä. Ja Anni, toimittaja, tervetuloa Maailman Kuvalehtiin, ja teillä on ollut ihan mielettömän hieno numero tähän aiheeseen liittyen, ja tuli heti mieleen, että Anni on voi kun pääsisit paikalle puhumaan näistä asioista. Sahra Karimi, toimittaja, tunnette kanssa monta vuotta, ja Sahra on tehnyt hyvinkin paljon tähän aiheeseen ja rauhantyöhön liittyviä asioita, ja Simo Lemmetyinen, tämä kappelin pomo tällä hetkellä, eikö vaan? Ja Simolla on myös iso näkemys tähän, varsinkin niin kuin liittyen siihen, mitä täällä tapahtuu, mitä Helsingissä, mitä Suomessa tapahtuu, mitä tämä niin kuin rauhanomainen yhteiskunta, mitä se voi tarkoittaa. Ja Mari Mekri,
Safer Globe-toiminnanjohtaja. Marialla taas niin kuin valtavan pitkä historia rauhanvälitykseen liittyen, rauhanrakentamiseen liittyen. Tervetuloa. Kiitos. Mutta lähdetään ensin, kun mennään näihin ammatillisiin asioihin. Ja siis nyt me puhutaan tosi vaikeista aiheista. Me puhutaan siis uskonnosta, joka on vaikea aihe, ja sitten me puhutaan rauhasta ja konflikteista, joka on vähintään yhtä vaikea ja herkkä aihe. Ja meistä tuntuu varmaan kaikista, että me oikein osata puhua oikealla äänellä ja käyttää oikeita sanoja. Annetaan se toisellemme anteeksi. Voidaan puhua vähän sivukissuun, mutta pääasiat me puhutaan. Ja jotenkin myöskin semmoinen, että meistä kaikista tuntuu koko ajan siltä, että eihän me olla ylimpiä ammattilaisia näissä aiheissa. Ei ollakaan, mutta me ollaan yhdessä aika paljon enemmän ja jotenkin sellainen, että niin kauan kun ihmiset ajattelee vain, että me ei tiedetä tarpeeksi, niin sitten sitä keskustelua ei ole. Mutta lähdetään liikkeelle tästä meidän henkilökohtaisesta kokemuksesta. Miten uskonnot on näyttäytynyt teidän omassa elämässä? Lähdetään vähän Annista liikkeelle. Okei. Joo, ensimmäiseksi mä ajattelen niin, että onko ylipäätään, että aika vähän mä ajattelen niin kuin uskontoa mun arjessa. Totta kai just työelämässä se tulee vastaan, mutta ehkä taustaksi, että mä oon kasvanut Pohjois-Savossa 2 evakon tyttärenä tämmöisessä karjalaisessa perheessä, ja mä kuulun tämmöiseen ehkä aika yleiseen suomalaiseen niin kuin tapakulttuuritaustaan, eli tämmöisen laiskan luterilaisuuden piiriin, jota Maria äsken hienosti lanseerasi tämmöisen käsitteen. Eli me ollaan käyty pyhinä kirkossa, jouluna meistä lapsista joku luki jouluevankeliumin joulupöydässä, ja sillä tavalla se usko on ollut siellä läsnä ja uskonto. Sitten itse aikuisena mä oon viettänyt paljon aikaa ja asunut Latinalaisessa Amerikassa, niin katolinen usko on tullut mulle sitä kautta läheiseksi ja mun ex-miehen perheen kautta, ja mä oon päässyt sitä näkemään läheltä, mitä se katolisuus niin kuin arjessa tarkoittaa, ja nähnyt näiden kahden ison niin kuin uskonnon ja mun niin kuin eron, miten se elämä värittää ja mihin se linkittyy. Itse erosin kirkosta 30-vuotiaana samaisen katolisen kasvatuksen saaneen ex-mieheni jotenkin lapsellisesta töräisystä, että mitä ihmettä, että tämä ajatus niin kuin valtion kirkosta, ja tästä tuntui hänestä jotenkin oudolta, ja sitten mä lähdin niin kuin siihen kelkkaan ja erosin kirkosta. Ja myöhemmin olen sitten ehkä niin kuin ajoittain sitä katunut, mutta ehkä siihen voidaan palata myöhemmin, niin kuin mihin kaipuuseen kirkko voisi tällä hetkellä mun elämässä vastata. Mutta joo, ehkä tämä lyhyesti mun omasta henkilökohtaisesta suhteesta. Jotain suojelusenkeleitä mä oon kuljettanut mun olkapäällä elämän aikana kaikesta siitä huolimatta, että mä en kirkkoon kuulukaan. Ja tosiaan kirkko on ottanut kopin myös mun elämässä tärkeissä kohdissa, kirkkoon kuulumattomallekin, että mä oon ollut semmoisissa kriittisissä paikoissa, jolloin mä oon ollut tervetullut Lauttasaaren seurakuntaan, ja ne on ollut hienoja kokemuksia, mutta ehkä näihin voidaan vielä palata myöhemmin. Joo, mä voisin ehkä ihan alkuun kertoa mun omista taustoista. Mun perhe on kotoisin Afganistanista, ja mä oon itse siis syntynyt Iranissa silloin, kun mun perhe pakeni sisällissotaa Afganistanista Iraniin, ja sitten vuoden ikäisenä meidän perhe tuli Suomeen. Mä olin vuoden ikäinen, kun meidän perhe tuli Suomeen kiintiöpakolaisina. Ja liittyen sun kysymykseen, mä sanoisin, että kyllä niin kuin uskonto näkyy meidän perheessä. Mä oon itse siis muslimi, mutta mulle se niin kuin islam tai uskonto on tosi niin kuin henkilökohtainen asia. Et se näkyy ehkä sille omassa perheen sisällä jonkun verran. Että kyllä me niin kuin vietetään Ramadania, vietetään Eid-juhlia, ja ehkä sille arkisessa, mä oon huomannut, että niin kuin arkisessa niin kuin päivissä mä oon huomannut, että jos mä niin kuin aivastan, niin sitten mä sanon nopeasti alhamdulillah. Että kyllä silleen pieninä niin kuin tekoina näkyy, mutta esim. Ulkoapäin mustahan ei tiedä, että mihin uskontoon mä kuulun tai en kuulu. Ja niin, mulla uskonto on tosi yleensä niin kuin ollut henkilökohtainen asia. Mä en ole hirveästi tykännyt puhua siitä, että niin kuin ulospäin, että mä oon pitänyt sen
itseni ja perheeni kesken. Mutta meidän perheen sisällä ollaan aina oltu kiinnostuneita niin kuin muista uskonnoista. Mä tiedän, että mulla oli muslimiystäviä esimerkiksi koulussa, jotka ei saanut esimerkiksi osallistua joulukirkkoon niin kuin luokan kanssa, mutta meidän perheellä ei ollut mitään sellaisia, niin kuin, että ei olisi saanut. Et mä muistan, me käytiin aina luokan kanssa, mä itse kanssa osallistuin niihin joulukirkkoihin, sitten mulla on paljon niin kuin ystäviä muista uskonnoista. Et mä oon itse kyllä kiinnostunut uskonnoista, että oon käynyt hinduseremonioissa ja niin kuin, jopa niin kuin islamin sisällä mua kiinnostaa shiiojen niin kuin vakaumus, sunnien vakaumus ja on kyllä kiinnostunut. Ja kyllä se näkyy ehkä tosi paljon niin kuin sille sisäisesti ja omassa niin kuin kuplassa. Joo, mun arjessa uskonto näkyy työn puolesta, mutta että oma taustani on siis, mä oon kasvanut Tampereella 90-luvun laman lapsi. Mun isä on pappi ja se ei ollut kauhean pop siihen aikaan. Tampere oli aika vasemmistolainen ja niin kuin suuret teollisuusyritykset meni silloin Neuvostoliiton kaatumisen myötä siellä nurin ja se oli kyllä niin kuin taloudellisesti synkkää, vaikka ei sitä ehkä itse niin silloin huomannut. Mutta ehkä tästä taustasta ei ollut kyllä niin kuin itsestäänselvä asia joskus myöhemmin tajuta, että teologia on se, mitä mä haluan lähteä opiskelemaan ja että seurata jotenkin isän ja niin kuin sukupolvien ketjua meidän perheessä, että mustakin tulee pappi, että enkö mä niin kuin oikeasti keksi mitään muuta. Ja tässä mä oon, en mä keksinyt, kyllä mä oon yrittänyt keksiä kaikenlaista muuta, mutta siitä mä oon niin kuin aina löytänyt sen edestäni, että kirkko on mulle rakas ja siinä mä haluan palvella. Ja tähän on päädytty. No, miksi mä oon tässä tänään on varmaan sitten jotenkin ylipäätään se keskustelu uskontojen välillä, että sellaista ymmärtämättömyyttä, se on pelkoa, vierautta, toisia ihmisiä kohtaan, on erilainen uskonto ja se saattaa olla näkyvämpi kuin se meidän peruslaiska luterilaisuus. Se on meille vierasta ja me ei ymmärretä sitä ja se aiheuttaa joissakin pelkoa. Miten me voitaisiin tätä ratkoa tässä maassa? Kiinnostaa mua todella paljon ja sen kanssa koitan vähän jotain tehdäkin. Mites Maria? Mun perheessä on ollut ihan hirveän vahvana semmoinen teologis-filosofis, akateeminen teologia ja uskonnon ajattelu, niin että edeltävissä sukupolvissa käännettiin ja toimitettiin filokaliaa ortodoksisessa kirkossa ja tehtiin myös oppikirjoja, uskonnon oppikirjoja, joten silloin kun mä olin lapsi, niin ihan tyypillisiä kysymyksiä, semmoisia mitä me mustikkamatkoilla niin kuin oli, että mikä on suhteesi uskontoon ja mikä on elämässäsi tärkeää ja entäs noi muut uskonnot. Ja siinä todella vahvana tämä tämmöinen niin kuin luterilainen teologis-filosofinen perinne yhtäältä, mutta yhtä lailla vahvana myös ortodoksinen perinne, joka näkyy ihan käytännössä, varsinkin mun tädin puolelta. Täti Helena tälläkin hetkellä, no nyt on jo maalannut koptilaisen katedraalin Egyptissä Anafora-nimisessä kristillisessä keskuksessa, jossa me ollaan myös käyty ja siellä mun tyttärellä on uusi egyptiläinen äiti, jonka nimi on sisar Martta, joka on siis koptilainen nunnahko, ei ole kai vielä nunnalupausta. Se ei ole kai tehnyt vielä sitä viimeistä nunnalupausta, eli häntä kutsutaan vaan sisareksi eikä äidiksi. Ja tämän lisäksi mä olin myös juutalaisessa yliopistossa ja ennen kuin mä sinne menin, niin mä jotenkin sain stipendin juutalaiseen yliopistoon ja ajattelen, että jos olen tämmöisessä juutalaisessa yliopistossa, niin kyllähän mun pitäisi sitten tietää, että mitä se juutalaisuus tarkoittaa, niin sitten mä kävin täällä synagogassa ja käytin ihan vuosia siihen, että nyt mulla on erittäin vahva teoreettinen ymmärrys siitä, mitä juutalaisuus voi käytännössä tarkoittaa. Ja mä ehkä otan tuosta vielä kiinni, että mulla on myös vahva teoreettinen ymmärrys, mitä tämän maan, niin kuin, mitä luterilaisuus tarkoittaa. Mulla on myös uskovainen koti. Edesmenneet isäni ja äiti niin olivat hyvin uskonnollisia ja
mä en ole itse uskonut koskaan mihinkään Jumalaan, mutta se hyväksyttiin. Mutta mä opin kunnioittamaan todella vahvasti heidän uskoaan ja kaikkea, mitä usko heille toi. Se toi tosi paljon. Ja sitten mä asun nykyisin maissa, jossa uskonto on tosi vahva. Ja mun suurin osa mun ystävistä, niillä on joku Jumala. Ja musta on tosi kiinnostavaa ja tosi hienoa. Ja jotenkin semmoinen, tämä on aina jännä, kun puhutaan näistä asioista, niin kyllähän me Suomessakin on tosi monella kotona jonkin näköinen, aika vahvakin niin kuin pohja siihen niin kuin uskoon. Mutta sitten mihin se on niin hävinnyt se keskustelu, että tavallaan, että uskalletaan sanoa ihan niin kuin rehellisesti ja reippaasti, että mä uskon Jumalaan tai en usko Jumalaan. Onko se jotenkin, niin kuin, miksi näitä ei kahta lausetta ei voida sanoa? Ja ehkä meidän pitäisi nyt kehittää tälle nunnahkolle kanssa niin kuin, joku uusi sana tämmöiselle tapauskovaisuudelle, joka ihmiset seilaa vähän siinä välimaastossa. Tavallaan joo, mutta sitten taas ei. Ja sitten ehkä tämä niin keskustelu, mitä Simo mainitsi, on ehkä se juurikin, että me niin kuin jotenkin saataisiin suu auki ja pystyisi kommunikoimaan tästä aiheesta. Niin mä ajattelen jotenkin, että jotenkin se tapauskovaisuus on niin kuin jollain lailla, tai uskonnollisuus on niin kuin piilossa. Että just toi esimerkki vaikka siitä, että kun mä itse erosin silloin 30-vuotiaana kirkosta, niin mun käsitys oli jotenkin se, että mä oon kasvanut tällaisessa luterilaiskodissa, mutta yhtäkkiä mun isä loukkaantui tosi paljon siitä, että mitä ihmettä, niin se teki sen näkyväksi jotenkin, että okei, että siellä oli joku ajatus taustalla, että isä oli halunnut, että mut kastetaan ja mä kuulun tähän yhteisöön. Ja sitten hän niin kuin jotenkin ajatteli, että mä toimin häntä vastaan. Ja tämä on auttanut mua ymmärtämään sitten sitä, että mitä tämmöinen niin kuin yhteisön vastaan toimiminen eri uskontojen piirissä sitten voi tarkoittaa, koska se mustakin tuntui pahalta, että en mä halunnut tehdä mun isää vastaan, mutta se oli yhtäkkiä niin kuin tavallaan sillä tavalla yhteisön asia. Ja sitten taas mun äiti piti sitä niin kuin hienona, että hänellä on tytär, joka tekee itsenäisiä ratkaisuja, että miten niin kuin kaksi ihmistä voi katsoa sitä niin kuin eri tavalla. Mutta toi auttoi mua ymmärtämään sitten niin kuin, just se, että se tuli niin kuin näkyväksi se, että se päätös oli tehty. Et aika paljon on just silleen niin kuin piilossa jotenkin, että sitä ei sanoteta eikä se tule niin kuin jotenkin näkyviin. Just tämmöinen luterilaisuus. Ja sen takia meitä niin kuin sitten, me kavahdetaan sitä kaikkea muuta, mikä tulee näkyviin. Joo, mä oon samaa mieltä, että kun mä katson omaa ystäväpiiriä, että jotenkin musta tuntuu, että esim. Mun niin kun ikäpolvessa, jos joku on tosi uskonnollinen, niin sitä ehkä pidetään niin kun liian sellaisena äärityyppinen, joka niin kun on tosi konservatiivinen ja ei halua vaikkapa, mitä mun ystävien keskellä ollaan puhuttu, että jos joku on tosi uskonnollinen, niin sitten tulee heti sellainen ajatus, että tämä henkilö ei halua maahanmuuttajia Suomeen ja on tosi suomalaisille niin kun ajatus. Ja sama jos mennään vaikka muslimien kohdalla, niin sitten heti ajatellaan, että on tosi sellainen, niin kun, että joo, että me olemme niitä oikeita uskonnollisia ihmisiä ja muita, mutta sitten tällaisia niin kuin perustyyppejä, jotka niin kuin, meitä on aika paljon, musta tuntuu, että, jotka on vaan silleen, niin kuin omassa elämässä harjoittaa sitä uskontoa jollain sortilla tai muuten, niin sitten just se, että mistä sä puhuit, että siitä ei hirveästi niin kuin ehkä oikein uskalleta puhua ulospäin, koska just pelätään siitä, että ettei niin kuin heti jotenkin niin kuin leimaudu sellaiseen tiettyyn muottiin. Mutta hei, hypätään nyt tähän aiheeseen. Puhutaan konflikteista ja rauhasta uskonnoista. Ja Marjalle kysymys heti ensimmäiseksi. Sä oot nähnyt kaikenlaista urasi ammattisi aikana niin kuin rauhan rakentamiseen liittyen. Niin aika iso kysymys heti alkuun. Minkälaista roolia uskonnot näyttelee tällä hetkellä sun työnkuvassa? Todella monenlaista. Ehkä se on se lyhyt vastaus tähän. Eli uskonnot voivat olla rauhanlähteitä, uskonnot monella tapaa kuvastaa sitä ihmisten arkea, arjen arvoja, moraliteettia. Sain tämmöisen mikin. Eli uskonto voi olla rauhanlähde ja monesti onkin. Uskonnolliset johtajat monesti ovat ne, jotka pystyvät tuomaan paikallista rauhaa. Siinä Suomessa on ollut itse asiassa, siis meillä on kirkon ulkomaanapu tehnyt todella hyvää työtä perinteisten uskonnollisten johtajien kanssa. Suomessa myös tehdään todella paljon tämmöistä moniuskonnollista yhteistyötä, joka on hyvin inspiroivaa. Mutta kyllä sitten uskontoja toki käytetään myös konfliktin lähteenä ja monella tapaa manipuloiden
ja jotenkin korostaen sitä ihmisten erilaisuutta, joka sitten taas lisää konfliktia. Jatkokysymys. Miten sä pidät itsesi niin kuin ajan tasalla tai tavallaan kouluttaudut uskontoihin liittyen sun työssä? No, koska mua itse asiassa siis vaan kiinnostaa uskonnot niin paljon, niin jos tämä teema mistään nousee esille, niin sitten mä kyllä vaan lisää yritän siitä ymmärtää. Mutta ehkä erityisesti se, mikä on rauhantyössä vaikeaa ja mikä on välillä myös uskonnollisessa dialogissa vaikeaa, on jos perustavanlaatuiset logiikat ja ymmärrykset ovat todella erilaisia. Ja se on jotenkin semmoinen mielellinen, miten mä nyt sanoisin, jumppa, jota pitää käydä läpi. Siis ihan esimerkiksi se, että mikä on totta ja mikä on valetta. Onko totuus kontekstuaalista semmoista, että joku asia on totta tässä tilanteessa, mutta onkin tuolla toisaalta valetta. Tai miten toimia semmoisten pahantekijöiden kanssa, jotka ajattelee, että ne tekee vain hyvää. Siis sehän on hirveän yleistä, kun me puhutaan esimerkiksi sotarikollisista. Niin hyvin yleisesti sotarikolliset ajattelevat, että he ovat tehneet vain hyvää, vaikka he on ehkä saaneet tuomionkin sotarikollisuudesta. Ja sitten vielä lisäksi siihen, että joku voi ajatella tai joku voi kommunikoida, vaikka ei ajattelisikaan tavallaan. Sittenhän puhutaan aika isosta niin PR-koneistoista ja tämän tyyppisistä. Niin, ja siitä tietysti, että sanat ja teot ja onko ne yhteyksissä toisiinsa. Jotenkin tässä ajassa niin erityisesti mun mielestä harmillista on se, kun uskontoja käytetään hyväksi. Jotenkin manipuloidaan ja käytetään disinformaation välineenä tai tämmöisen eripuraisuuden kasvattamisen välineenä, niin se on valitettavaa, koska sitten se vesittää sitä dialogia, jota on kymmeniä vuosia tai vuosisatojakin. Näetkö myös sen, että se on just näin, mutta tavallaan näetkö myös sen, että me kaikki liian helposti nähdään, että uskontoja käytetään välineenä myös konflikteissa, koska se on myös aika helppo tapa leimata, että jo uskonto on syy tähän, ilman että se saattaisi ollakin uskonnot vähän vähemmässä roolissa. Ihan yleensä ottaen, niin konfliktit on vähän semmoisia niin kuin seinässä olevia nauloja, joihin voidaan ripustaa kaikki negatiiviset tunteet tässä maailmassa. Eli se antaa semmoisen niin kuin jotenkin helpon syyn oikeastaan ihan kaikelle. Jos se on oma uskonto. Jos ei se ole oma uskonto, mutta sitten tietysti me halutaan myös ymmärtää konflikteja, jotka, nyt mä käytän tämmöistä ammattiterminologiaa, on kompleksisia, no ehkä ammattiterminologiasta takaisin siihen, ne on todella monipiippuisia sotkuja, jossa semmoiset syy-seuraussuhteet voi olla hirveän monenlaisia, niin sitten tämmöiset yksinkertaiset selittävät tekijät, niin ne on jotenkin hirveän helppoja ja ymmärrettäviä. Mutta harvoin siellä on yksittäisiä, yksinkertaisia selittäviä tekijöitä, että kyllä ne syytkin sitten niin kuin aikojen saatossa niin ne yhdistyy ja muovaantuu uudenlaisiksi. Sahra, me tavattiin silloin vuosia sitten, tehtiin CMI:n kanssa projekti, missä oli nuoria vaikuttajia, tulevaisuuden rauhanrakentajia. Me puhuttiin aika paljon mediasta ja kommunikaatiosta. Ja, nyt sä oot ammattitoimittaja, opiskelet samaan aikaan. Miten sä, niin kun oot tehnyt aika paljon erityyppisiä toimittajaduuneja. Miten, taas valtava kysymys, miten sun työssä uskonnot näkyy ja miten sä haluat niistä puhua? No mä sanoisin, että silleen toimittajana totta kai meidän pitää ymmärtää kaikenlaisia ihmisiä, että ehkä se uskonto saattaa näkyä sillä lailla, että kyllähän meidän pitää, jos joku on uskovainen niin kuin siinä työssä, meidän pitää ymmärtää, että mistä lähtökohdista hän tulee ja millainen tarina hänellä on, että pitää ymmärtää kaikkia niitä tarinoita, mutta ehkä niin kuin, kyllä se niin kuin, en mä tiedä, mulle ehkä itsellä on tosi vahva sellainen, niin kuin, mitä mä oon vaan oppinut niin kuin kirjojen mukaan, että mennään journalistin ohjeiden mukaan. Mutta ehkä silleen, no mä olin 5 vuotta sitten
sitten, 2021, 4 vuotta sitten Afganistanissa kuvaamassa dokumenttielokuvaa naisten oikeuksista, ja siellähän totta kai se uskonto on tosi vahvana siinä yhteiskunnassa ja kulttuurissa muutenkin, niin sitten itse, joka on kasvanut täällä, että uskonto on näkynyt, mutta se on ollut tosi henkilökohtainen asia, niin siellä mä ehkä huomasin sen tavallaan toimittajan roolissakin, että pitää ymmärtää enemmän, ettei niin kuin sano jotain väärin. Niin kyllä siellä esim. Sen huomasi, että jos me niin kuin kun me kuvattiin niitä haastatteluja ja sitten alkoi vaikka rukouksen aika, niin sitten meidän piti pistää kaikki poikki, että kunnes he ehti niin kuin rukoilla, tai jos kuului niin kuin se rukouskutsu, niin sitten ei saanut niin kuin enää kuvata, että piti olla sellainen hiljainen hetki sitä varten. Ja niin, mä en ehkä osaa vastata kysymykseen. Sanoisin, että joo, kyllä se niin kuin näkyy ehkä sillä tavalla, että pitää ymmärtää ihmisten eri tarinoita ja niin kuin vakaumuksia ja muita, mutta sille en mä niin kuin itse työssäni ehkä enemmänkin mene sillä. Mä oon varmaan tosi silleen, että mä oon oppinut, että mennään journalistien ohjeiden mukaan, että mä menen ehkä sillä tavalla enemmän. Mutta kyllä me, niin kun, jos palataan siihen, että käytetäänkö uskontoja hyväksi niin kun konflikteissa, mä oon ehkä samaa mieltä kyllä siinä, että jos katsotaan niin kun tämän päivän Afganistania, se, että tytöt ei saa opiskella niin kuin 12 vuoden iän jälkeen, niin eihän se, niin kuin, mitä mä oon ymmärtänyt islamista, niin eihän se ole islamin mukaista. Et esimerkiksi vaikkapa, mitä mä oon oppinut, mä en tässä uskon oppinut, mutta se, mitä mä oon niin kuin oppinut perheestä ja muualta, niin on ehkä se, että esimerkiksi me tiedetään, että profeetta niin kuin Muhammedin vaimohan oli todella niin kuin, kouluttautunut, todella niin kuin hän aina matkusteli ympäriinsä, koska hän oli yrittäjä ja kävi kauppaa, kun taas itse niin kuin Muhammed oli lukutaidoton ihminen. Sitten kun mietitään, että näitä talibaneja ja muita, joiden pitäisi niin kuin mennä, miten profeetta Muhammed on opettanut, niin sitten nämä kaikki lait, mitä he on esimerkiksi evännyt, kaikki oikeudet tytöiltä ja naisilta, sen mukaanhan se ei olisi niin kuin islamin mukaista. Kyllä mä sanoisin, että kyllä sitä niin kuin ehkä käytetään hyväksi, mutta toisaalta sitten Afganistanissa, että se, että ihmiset on nyt niin kuin Taliban hallintoa vastaan, niin se ei taas tarkoita sitä, että he olisivat niin kuin sitä uskontoa vastaan, vaan niitä niin kuin uskonnonjohtajia, jotka siellä nyt on vallassa. Ja joo. Joo, puhutaan näistä uskonnollisista ja uskonnollisista johtajista. Ehkä vielä jatkokysymys. Nythän on nähty esimerkiksi, että Afganistaniin tehdään turistimatkoja. Joka on aika käsittämätön ilmiö, mutta sehän on niin kuin hyvin tehtyä PR:ää. Tosi hyvä PR. Talibaneilta. Ja se tuntuu, että ihmisillä on vaikea ymmärtää, että miksi tämä nyt on PR ja eikö se ole ihan ok mennä katsomaan kaunista maata. Niin tämä nyt varmaan lisääntyy ja tämä just taas kerran, että eikö toimittajilla on tässä aika tärkeä rooli myös pointtaa noita asioita ja auttaa ihmisiä ymmärtämään, että miten tämä vaikuttaminen oikeasti toimii. Ja koska sitten jos niin kuin turismi rupeaa kasvamaan Afganistanissa, totta kai sieltä tulee niin kuin kauniita Instagram-kuvia, joilla peitetään sitten oikeita ongelmia. Joo, juuri niin kuin sanoitkin, tällä hetkellä Afganistanissa on paljon just näitä vlogeja turisteilta, jotka käy siellä ja just näyttää, että something what media doesn't show you, ja näyttää just sitä, että he on niin kuin Kalashnikov kädessä talibanien kanssa ja kertoo, että ne on ihan niin kuin perustyyppejä, niin kyllä mä siinä niin kuin ehdottomasti toimittajan rooli on siinä tosi suuri, että kertoo, että siinähän yritetään justiinsa niin kuin ottaa se kaikki niin kuin, huomio siitä, että tällä hetkellä tytöt ei pysty käymään koulua, naiset ei pysty, niin kuin, naiset on pelkästään 4 seinän sisällä, niin eihän siitä missään tai koskaan puhuta niissä videoista. Siellä vaan puhutaan siitä, kuinka niin kuin hienoja ravintoloita ja kuinka hienoja maisemia Afganistanissa on. Ja siinä totta kai se toimittajan rooli on tosi suuri, kertoa, että mikä se todellisuus siellä on, mikä todellinen niin kuin Afganistan on afganistanilaiselle naiselle. Koska siellä toisella puolella on PR-koneisto ja aika hyvin toimiva myöskin ajoittain. Miten Anni, sun työssä uskonnot näkyy? No, otan kiinni tuosta viimeisestä, mitä Sahra puhui, eli Maailmankuvalehti on nyt julkaissut jonkun aikaa tämmöistä afgaaninaisen blogia, joka Suomen Kuvalehti aloitti yhteistyön tämmöisen maan alla toimivan naisjournalistien verkoston kanssa, eli me saadaan sieltä niin kuin oikeasti näitä tarinoita, mitä se arki on, miten rajoittunutta se naisen elämä tällä hetkellä Afganistanissa on. Eli mä päätoimittajana olen päättänyt antaa
alustan tämmöiselle blogille ja sillä tavalla nämä naisten äänet pääsee kuuluviin. Miten uskonnot muuten? Totta kai me käsitellään uskontoja eri näkökulmista, vainottuja, kristittyjä tai milloin mitäkin, että tavallaan niin kuin eri uskonnokunnista, mitä tulee reportaaseja tai uskonnot on siellä jossakin roolissa, mutta ehkä niin kuin tärkein asia, tai minkä mä haluan tuoda tässä esille, on se, että kun uutismedia tällä hetkellä ihan globaalisti ja Suomessakin isot mediat niin keskittyy niin kuin kriiseihin ja konflikteihin, niin me Maailmankuvalehdessä yritetään tavallaan tehdä tätä vastaan, eli me tehdään hidasta journalismia ja se mahdollistaa meille niin kuin tehdä niin kuin kaikkea muuta kuin tätä, eli meidän ei tarvitse sitä tonttia hoitaa, eli uutisoida ja voidaan niin kuin pysähtyä miettimään, että mikä on maailmassa tärkeää ja mitkä näkökulmat niin kuin huutavat tulla kuulluksi. Niin meidän työtä ohjaa tämmöinen eetos, että maailman ihmiset elää erilaisissa olosuhteissa, erilaisissa poliittisissa ja uskonnollisissa järjestelmissä, mutta meitä kaikkia niin kuin yhdistää yhteinen ihmisyys ja mitä tämä tarkoittaa sitä, että kaikilla maailman ihmisillä on samat pelot tulla torjutuksi ja hylätyksi ja samat tarpeet tulla rakastetuksi ja nähdyksi. Ja tämä on niin kuin tavallaan siellä meidän niin kuin DNA:ssa oleva niin kuin ajatus, mikä mun mielestä sitten heijastuu siihen journalismiin, mitä me tehdään. Eli ei niin kuin keskitytä siihen, mikä maailman ihmisiä erottaa, vaan siihen, mikä yhdistää. Et mun mielestä tämmöistäkin journalismia tarvitaan, että tämmöisillä ikään kuin ajatuksilla voi tosi paljon ohjata sitä, että miten journalismia tehdään ja miten ihmisiä lähestytään. Ja tämän ajatuksen voi siirtää niin kuin mihin tahansa niin kuin muuhunkin elämään. Mä ajattelen se, että jos me mennään niin kuin ihmisyydessä niin kuin kohti sitä ydintä ja riisutaan nämä niin kuin eroavaisuudet, niin se lisää sitä kuuluvuuden tunnetta. Jos vaikka niin kuin hyppään toiseen aiheeseen, mitä sä puhuit niin kuin näistä uhista, mitä vaikka Suomessa voidaan ajatella, että niin kuin muslimien radikalisoituminen tai joku tämmöinen, niin onhan nyt päivän selvää, että jos täällä kasvava nuori ei tunne kuuluvansa tähän yhteiskuntaan, jos sille koko ajan lähetetään sitä viestiä, niin kuin mikroaggressioita, niin se lopputulema on tämä, että kun puhutaan turvallisuudesta, puhutaan rauhasta, niin sehän on paljon tätä meidän niin kuin yksilöiden, mitä me yksilöidään kohdataan toista ihmistä ja miten me ammatissa sitten toimitaan. Mä lähdin rönsyilemään. Mutta on hyvä pointti siis just se, että kun emme voida niin kuin erottaa täysin sitä, mitä me ollaan, mitä me työssä ollaan, koska me ollaan työssä kuitenkin hyvin, toivottavasti itse asiassa voidaan olla töissä sitä, mitä me ollaan. Ainahan se ei mene näin, mutta jos näin tapahtuu, niin se on aika hyvä juttu. Mutta ehkä toinen asia, mikä sanoin tuossa aikaisemmin, että voitaisiin puhua sanoille, että ihmiset ymmärtää. Erittäin hyvä pointti, kun tämähän on yleensä siis monissa keskusteluissa ongelma. Mä olin pari viikkoa sitten tapahtumassa, jossa oli designia, luovia aloja ihmisiä, ja siellä yksi arkkitehti kysyi, että minkä takia ei voida miksi arkkitehdit ja luovat ihmiset ei puhu kulttuurisesta vastuullisuudesta, mutta no ehkä siksi kukaan ei ymmärrä, mitä se tarkoittaa. Et kun meillä on niin kuin sosiaalinen vastuu, ympäristövastuu, taloudellinen vastuu, sitten meillä on cultural sustainability, mutta ihmiset ei tiedä, mitä ero näillä sosiaalisella ja kulttuurisella on. Meidän pitäisi puhua oikeista asioista, mitä se oikeasti on tehnyt, eikä niistä kattotason terminologioista. Eli se miten, siis teillä on toimittajillähän, teillä on niin kuin mielettömän tärkeä rooli tässä maailmassa selittää nämä asiat silleen, että erilaiset ihmiset, meillä on hyvin erilaisia ymmärrys- ja osaamistasoja, eli johtuen meidän omasta sosiaalisesta taustasta, ammatillisesta taustasta, ja sitten meillä on myös sellaisia triggereitä, että me ehkä halutakaan ymmärtää, mutta teillä on niin iso paikka tuossa auttaa meitä kaikkia. On, ja meillä on tietenkin meidän ammatti-identiteettiin kuuluu se, että meillä on lupa esittää tyhmiä kysymyksiä, ja se on ihan valtavan niin kuin hieno juttu, mä rakastan sitä, ja niin kuin, sitä ei tarvitse varoa, että aina on lupa, mitä sä tarkoitat, ja niin kuin, sillä tavalla viedä sitä asiaa eteenpäin. Kyllä. Mun mielestä toi tosi hyvä toi Zahran kertomus Afganistanista sen takia, että jotenkin se kuvaa sitä, miten meillä on halu ajatella näitä todella, siis Afganistan on iso, rikas,
monenlainen maa, jota kuvataan, tai yksi semmoinen hyvä kuvaus on, että Afganistan on vähän niin kuin afganistanilainen matto, että siinä on niin paljon sitä niin kuin erilaisuutta. Mutta sitten jotenkin me halutaan aina ajatella, niin kuin, että jos meidän subjektiivinen kokemus on se, että me ollaan käyty siellä ja tavattu mukavia talebaneja, niin sitten se tarkoittaa, että kaikki talebanit on mukavia ja mitään muutahan totuutta siinä koko isossa, laajassa, monimutkaisessa maassa ei ole kuin se meidän subjektiivinen kokemus. Ja sen takia musta tuntuu, että teidän työ nimenomaan korostuu siinä, että pystytään myös tuomaan esille sitä, että yksittäinen Taleban voi olla mukava yksittäiselle naiselle. Ja kyllähän Afganistanista vieläkin on hyvin koulutettuja naisia ja on monenlaisia tarinoita, mutta se ei tarkoita sitä, että se järjestelmä tällä hetkellä tukisi afganistanilaisia tyttöjä. Aika niin kuin kaukana siitä ollaan tällä hetkellä. Simo, mä en ehkä kysy sulta, että miten uskonto näkyy sun työssä, mutta miten rauhan teemat näkyy sun duunissa? No joo, mä oon tähän ehkä enemmän parin vuoden aikana päässyt mukaan ja vaikuttaa. 1,5 vuotta sitten otin täältä uskonnollisia johtajia, oli katolinen, luterilainen, ortodoksinen piispa, juutalaisen seurakunnan johtaja ja sitten imaamit valitsi yhden joukostaan ja mentiin Omaniin viikoksi keskustelemaan siitä, että miten me voitaisiin Helsingissä ymmärtää toisiamme paremmin. Ja siellä paljastui... Miksi te menitte Omaniin? No Omanissa siellä on tämmöinen Al-Amana-keskus, joka on alun perin amerikkalaisten sinne perustama, jota maan kuningas on suoraan hänen suojeluksensa alla se yksi toimintakeskus. Ja se on tällainen uskontodialogin paikka, minne ympäri maailmaa tulee eri porukoita käymään uskontodialogia keskenään ja oppimaan. Ja kun se ympäristö on ihan toinen, niin varsinkin kristityille se on myös niin kuin erilainen paikka nähdä sitä, että mitä on olla niin kuin selkeästi vähemmistö ja millä tavalla se toimii. Ja se on niin kuin sillä tavalla hauska paikka, että sulttaani on tähän niin kuin antanut suojeluksensa ja antaa sen keskuksen siellä toimia. No, siellä myös ymmärrettiin, mitä en itse tiennyt ennen, että Helsingissä muslimien ja juutalaisten välit on todella huonot. Siis kerta kaikkiaan ne on niin kuin, ehkä ei kaikkien, mutta et juutalaisten niin kuin tämänhetkinen tilanne Israelin ja Gazan välisen sodan myötä on kyllä niin kuin iso pelko koko aika. Ja sitten, että me asutaan tässä näin niin kuin ihan niin kuin juutalaisen yhteisön ympärillä tai ollaan nyt tässä kampissa, ja se ei näy meille mitenkään, se heidän pelkonsa. Ja sitten samalla se huoli muslimeilta, että he on niin kuin kasvava vähemmistö täällä, mutta he kyllä kokee itsensä jotenkin tosi suureksi vähemmistöksi, tiedostetuksi vähemmistöksi, jota painetaan koko aika tässä kristillisessä yhteiskunnassa. Ja yhteistä on siis se, että luterilainen kirkko on täällä suurin uskonnollinen yhteisö ja kaikki halusi, että me johdamme tätä keskustelua. Auttakaa te, jotta me voidaan ymmärtää yhdessä toisiamme paremmin. Ja mä itse ajattelen, että meidän pitää isoimpana uskonnollisena yhteisönä, niin meidän pitää ymmärtää näitä pienempiä paljon paremmin ja luoda heille jotenkin mahdollistaa tämmöinen turvallinen keskustelu. Mites sitten, mainitsit Gazan, niin äärikristittyjen valtahan on Yhdysvalloissa esimerkiksi todella kova ja tosi suuri. Ja ehkä monet täällä, niin kuin Suomessa, ehkä ihan ymmärräkään, että kuka vetelee mistä narusta ja miksi Yhdysvaltojen politiikka on mitä on. Niin onhan siis tämä meidänkin kirkko on aika iso ja tänne mahtuu kaikenlaisia mielipiteitä. Miten sä näet niin kun luterilaisen kirkon sisässä olevaa tavan rauhantyötä? Minkälaisia konflikteja siellä on? Ja se on tosi iso ja vaikea kysymys, mutta kuinka paljon sä joudut kohtaa tätä työssä? No, kun sä mainitsit USA, niin tuosta just hiljakkoin luin, miten John Wikström aikanaan sanoi, entinen arkkipiispa, että kylmässä sodassa taisteli 2
materiaalista yhteiskuntaa. Itä tai Neuvostoliitto ja sitten Länsi-USA johdolla. Ja toinen materialistinen yhteiskunta voitti. Ja USA selkeästi, mutta ehkä niin kuin mun mielestä siellä retoriikassa kaivataan nyt sitä uskonnollista puhetta sinne politiikkaan. Ja se näyttäytyy ehkä vähän hassuna meidän silmissä, koska me ollaan niin voimakasta semmoista uskonnollista puhetta totuttu näkemään. Ja mä en tiedä, onko se aina niinku, mä en ehkä kuitenkaan, en mä semmoista kaipaa Suomeen. Et mä ajattelin, että se on hyvä olla erillään. Ja politiikka muutenkin on ehkä uskonnot on hyvä pitää politiikasta erillään siinä mielessä, että ne ei ole mun mielestä niinku politiikan välineitä, mutta pitäisi ymmärtää niiden olemassaolo. Ja miten se niinku sitten täällä näkyy mun työssä, niin kyllä ne kysymykset on niinku, mitä kohdataan, on vaikka just yhden imaamin kanssa kävi keskustelua ja hän kysyi multa, että Simo, että hänellä on valtava huoli siitä, että heidän nuoriso radikalisoituu. Erilaiset somealustat mahdollistaa sitä keskustelua tosi paljon. Meillä on nuorissa luterilaisissa rippikoulun ylittäneissä on paljon nuoria, jotka seurailee amerikkalaisia tai tämmöisiä hyvin karismaattisia tyyppejä esittää niitä kysymyksiä, että hei, miksei me puhuta kirkosta tälleen, miksei täällä käydä tällaista keskustelua. Niin kyllä siinä joutuu sitten niiden kanssa, että totaalisen erilainen viitekehys, mistä he tulee ja käy sitä puhetta, niin se ei oikein istu aina täällä. Ja mä oon itse niinku, enkä niinku aina ole siitä innostunut. Ehkä me voitaisiin papit enemmänkin puhua, mutta että miten sellainen, tai pitäisikin puhua enemmän, jotta me voitaisiin puhua tästä omasta viitekehyksestä ja uskontojen merkityksestä niin, ettei niitä irroteta muualta ja sitten tuoda sitä ajattelua suoraan tänne, koska se ei aina ihan istu. Mä halusin vain sen verran jotenkin niin kuin noterata, että kyllä Suomen luterilainen kirkko ja varsinkin siitä ehkä niin kuin lähteneet instituutiot, niin nehän on meidän rauhantyön ihan siellä perustana, että kirkon ulkomaanapu on tehnyt vuosia ja vuosia rauhantyötä. Suomen lähetysseuralla on todella hyvää rauhantyötä. Nämä on kaksi isointa, Martti Ahtisaaren CMIn, Martti Ahtisaaren säätiön lisäksi Diakonissa-laitos. Tällä hetkellä niillähän on radikalisaation ennaltaehkäisyä ja radikaliehkäisyä työtä, että kyllä tätä työtä paljon Suomessa tehdään. Se, että onko se ihan sitten niin kuin kirkossa itsessään vai onko se näissä organisaatioissa, jotka ovat kirkkolähtöisiä, niin se sitten on toinen. Hyvä pointti, mutta pakko ehkä lisää tuohon vielä, että sitten toki rauhantyöhön tai että rauhantyötä ei ole tehty, liittyy kirkkoon vahvasti tietysti kolonialisaatio ja historia. Ja siitä toivoisi kyllä paljon enemmän puhetta myös, mitä on tapahtunut viimeisten satojen vuosien aikana. Ja tässä Simolta kommentti. Niin, mä vaan, että ehkä moni mun kollega pitää myöskin sitä asiaa vaikeana. Siis se, että mitä siitä papinrenttu osaisi niinku sanoa tai muuta. Mitä sanottavaa mulla olisi niinku tässä yhteiskunnassa, jotenkin rauhan välittämisessä tässä yhteisössä. Ja miten sä ehkä itse tässä pohjustit tähän, niin että ei tarvitse olla aina jotenkin huippu jossakin, jotta voi käydä sitä keskustelua. Eihän se ole keskusteluun antautuminen on sitä, että kuuntelee, mitä toisella on sanottavaa. Ja niin kuin molemmin puolin, tai dialogi. Että siitähän siinä on paljon kyse. Ja siis meidän pitäisi olla enemmän turvallisia tiloja, jos voidaan puhua. Että oikeasti voidaan puhua myös, mitä sattuu pikkusen, koska me ei ehkä tarkoita tai ymmärretä kaikkea. Annilta kommentti. Niin, me mietin ylipäätään sitä ongelmaa, että kun tällä hetkellä tuntuu, että sitä rauhasta ei kukaan puhu. Et mä aina välillä sunnuntaisin avaan Yle TV1, että siellä tulee tämä Jumalan palvelus ja jotenkin siellä näitä teemoja jotenkin pyöritellään ja se rauhoittaa mua kuunnella sitä siinä kotitöiden ohessa jotenkin, että se tulee sieltä niin kuin kirkollisesta kehyksestä
Mutta tosiasiahan on se, että rauha tällä hetkellä ei kiinnosta ketään. Et me niin kun varustaudutaan, me puhutaan aseista ja just mihin sä sanoit, tätä teknistä puhetta kuullaan koko ajan ja TV-studiossa istuu sotilaat uniformuissaan ja rauhanjärjestöiltä on leikattu kaikki rahat ja tämä niin kuin ikään kuin ajatus siitä, että rauha on se normaali olotila ja väkivallattomuus, niin se on yhtäkkiä niin kuin loistaa poissaolollaan. Et me yhtäkkiä unohdettiin se ihan niin kuin globaalisti, että kaikki huomio on siinä puolustautumisessa ja kaikki rahat menee siihen. Et jotenkin se mua niin kuin huolettaa se, että ja sä sanoit nyt, että tätä rauhantyötä tehdään edelleen, sitä on tehty ja muuta, mutta onko tosiaan se niin kuin ainut taho niin kuin se kirkollinen viitekehys, missä siitä jotenkin enää välitetään. Ja näiden järjestöjen, jotka tekee niin kuvaa ja lähetysseura ja muut. Ja kyllä mä tiedän, että sitten on nämä erätaukosäätiöiden dialogijutut ja kaikki tämmöinen, että opetetaan nyt ihmisiä tähän niin kuin kuunteluun ja vuorovaikutukseen ja väkivallattomaan kommunikaatioon ja muuta. Mutta jotenkin se ei niin kuin tuntu olevan muodikasta kuitenkaan. Et jotenkin me tehtiin keväällä se Maailmankuvalehden numero, jossa meillä kansiotsikkona oli, että menikö rauha muodista. Mennään kohta tuohon uudestaan. Mä haluaisin saada kysyä väliin ennen kuin sä karkaat täältä. Niin jos mennään takaisin tuohon, mistä sä puhut aikaisemmin, Afganistanin tilanteesta. Ja nyt esimerkiksi Irakissahan on sellainen tilanne, että siellä on niin shia-muslimien valta mennessä vähän alaspäin liittyen Iraniin. Ja siellä niin kuin on myös puhutaan paljon tuon valtatyhjiötä ja on paljon niin kuin liittyy historiaa tähän päivään, ja siellä on aika niin kuin valtava työttömyys, ja tietysti ilmastokriisi iskenyt kovemmin kuin moneen muuhun maahan. Ja jotenkin sellainen, että tosi niin kuin miettii niin kuin Lähi-Itää ja menneitä sotia ja konflikteja, niiden ymmärtäminen on tosi vaikeaa. Ja sitten ehkä ymmärretään jonkun verran semmoista niin kuin valtapolitiikkaa, ja jonkun verran puhutaan taloudesta, ja jonkun verran niin kuin myöskin uskonnoista, ja vaikka uskonnothan näyttelee siellä ihan keskeistä roolia tässä kaikessa, niin taas kerran mä heitän sinulle tämmöisen aika ison pallon, niin kuin, että sä katselet toimittajana tätä tilannetta, ja puhuttiin äsken siitä, että miten voisi auttaa ihmisiä siinä, että ymmärtämään, että miksi näin on käynyt ja minkälaista roolia uskonnot tässä niin kuin näyttelee. Ja sitten kun pitäisi vielä avata se, että ai niin mitkä uskonnot, niitähän voi olla aika moniakin rooleja, ja taas kerran se uskonnollinen johtaja, uskonto eri asia, niin millaisia ajatuksia sinulla tulee tästä? No joo, siis ehkä niin kuin itse sanoisin, että tavallaan nyt esim. Afganistanin sisälläkin on suurimmaksi osassa tällainen niin kuin sunnienemmistö, ja sitten siellä on shioja totta kai, ja sitten siellä on myös muita niin kuin vähemmistöuskontoja, joista ei oikein hirveästi niin kuin minäkään en tiedä, mutta ehkä niin kuin, tavallaan just se, että niin kuin nyt Afganistanin sisällä, musta tuntuu, että Afganistanin sisällä ehkä se niin kuin, sunnien ja shiojen välinen niin kuin ero ei ole niin iso kuin mitä katsotaan esimerkiksi vaikka Irakiin tai muihin maihin, tai vaikka Iraniin, jossa se shia-identiteetti on tosi iso. Ehkä enemmänkin nyt niin kuin Afganistanin sisällä just ollaan niin kuin enemmänkin niitä uskonnonjohtajia niin kuin vastaan, ja eikä niin kuin uskontoa, koska justiinsa puhutaan siitä, että miten niin kuin uskontoa ollaan käytetty väärin, ja tavallaan kaikki nämä lait, mitä siellä on. Ja just se, että miten niin kuin tavallaan tavalliset ihmiset täällä, että miten meidän pitäisi ymmärtää siitä tilanteesta, niin mä ehkä niin kuin sanoisin, että siis jos tuntee yhtäkään niin kuin ihmistä niistä tietyistä maista, ei vaan Afganistanin, myös vaikkapa Irak, Palestiina, muut niin kuin maat, niin ehkä niin kuin, että kysyy suoraan heiltä, että joskus jopa niin kuin meillä toimittajillakaan ei välttämättä ole yhtä niin kuin hyvää touchia kuin sellaisella ihmisellä, joka tulee sieltä niin kuin jollain sellaista WhatsApp-puhelulla soittaa jollekin sukulaiselle ja kertoa, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Et ehkä niin kuin oma näkemys olisi myös se, että kehottaisin ihmisiä kanssa kysymään niin kuin ihmisiltä, jotka tulee sellaisista maista ja uskonnoista, että kysyä, että mikä niin kuin tilanne siellä on ja ymmärtää paremmin. Koska valitettavasti nythän on myös ihmisiä, jotka vaan niin katsoo jossain Instagram-postauksista just niistä turismimatkailusta, että mitä niin kuin, että eihän siellä ole asiat huonosti. Että siellähän näkyy kaduilla naisia liikkumassa, että niin kuin, missä niin kuin, että media ei puhu totta. Tämä just toi, ja sitten tavallaan, että mikä on niin kuin tämän hetken niin kuin ihmisten mielipiteitä, ajatuksia, niin me oltiin muutama vuosi tehtiin töitä vielä tuolla Irakissa ulkoministerien kanssa liittyen rauhan teemoihin, ja meillä oli siellä irakilainen tuottaja,
Sitten me oltiin lähes sillä syömään ja sitten mä kysyin siltä, että niinku, mitä sä oot tänään tehnyt ja muuta kuin mitä me tässä nyt tehdään. Ja se tekee siis kamppista liittyen Irakissa olevista uskonnoista, niitä oli 8 muistaakseni. Ja se rupesi luettelemaan niitä, oli tosi kiinnostavaa. Sitten totta kai mä menin kysymään ennen kuin istuttiin alas, että mikä sun muuten uskonnon tausta, ootko sä shia vai sunni? Ja sitten sanoin, että no en mä kumpikaan. Ai mitä sä tarkoitat? No minä ja mun kaverit ovat sitä mieltä, että me ei haluta jatkaa tämmöistä. Ja mä sanoin, okei, onpas kiinnostavaa. Miten tämä on mahdollista? Miten sun vanhemmat suhtautuu? Ja no, eihän se helppoa ole, mutta miten sä näet siis alustuksena siihen, että miten sä näet, että niin kun, esimerkiksi ihmiset, joita sä tunnet tai niin kun nuorempia, jotka ehkä voisi auttaa, voisi yrittää nähdä asioita uudelleen tai muuttaa. Onko se ihan mahdotonta meidän niin lähteä toki on mahdollista lähteä muuttamaan uskontoa, mutta miten sä näet sitä muutoshalua tai miten me voitaisiin niin mennä uusiin suuntiin? Joo. Kyllä mä sanoisin, nyt mä käytän tätä sanaa Gen Z, mä itse tuon just siitä sukupolvelta, niin kyllä mä sanoisin, että mun niin kun ystävien kesken ja muutenkin niin kun ihmiset, joita mä tunnen vaikkapa Afganistanista tai muualta, niin kyllä meidän keskuudessa niin kun justiinsa ollaan puhuttu siitä, että tavallaan niin kun, että lähdetään niin kuin ihmisyys edessä, että mennään niin kuin, että vaikkapa Afganistania, niin vaikkapa tämä Afganistan diaspora täällä niin kuin Afganistanin ulkopuolella, niin kyllä eihän meidän kesken kukaan puhu siitä, että mihin niin kuin uskontokuntaan kuulutaan tai muuta. Et ehkä niin kuin Afganistanissa isoin ongelma on se heimoyhteisö, kun siellä on niitä monia eri heimoja, että se on enemmänkin sellainen tosi suuri identiteettikysymys, mutta kyllä me ollaan puhuttu keskenämme siitä, että kyllä niin kuin että tavallaan kaikki lähtee siitä, että me niinku yhdessä alettaisiin tekemään sitä, rakennettaisiin sitä maata ja siellä tavallaan, että siellä Afganistanin sisällä ihmiset itse yhdessä alkaisi rakentamaan sitä maata, kun tällä hetkellä Afganistan on ollut tosi pitkään. Mä oon puhunut siitä, että se on ollut pitkään pelinappula, että siellä on eri suurvallat tullut, tehnyt omat operaatiot ja sitten lähtenyt pois, tai sitten, että siellä on vaan tietty yksi etninen ryhmä niin kuin johtamassa sitä maata, ja se on niin kuin ehkä isoin ongelma tällä hetkellä. Ja kyllä mä uskon, että niin kuin, ei vaan nuorissa, myös niin kuin, vanhempi sukupolvi, niin ihmiset kyllä haluaa enemmänkin sellaista yhteistyötä kaikkien heimojen, kaikkien uskontokuntien välillä ja tavallaan rakentaa sitä maata yhdessä. Mutta ongelma on nyt vaan se, että siellä on aina vaan se yksi tietty heimo johtamassa sitä. Joo. Mutta hei, mennään nyt tuohon, mistä vähän aloitettiin. Maailmankuva, mä sekoitan Maailman ja Suomen Kuvalehden. No molemmat on hyviä kuvalehtiä, mutta Maailmankuvalehti, te teette tosi hyvän numeron kesällä tästä, niin kun otsikko taisi olla jotain, että onko rauhanjärjestöt mennyt pois muodista. Ja sehän on niin kun kiinnostava ajatus, koska perinteisesti rauhanjärjestöt on aika niin kun poliittisesti vihervasemmalla ja uskonnot ei ollut silleen pöydällä ehkä ihan joka päivä. Ja nyt tietysti rauhanjärjestöt ollaan pyyhkimässä niin kuin Suomen kartalta pois. Rahat on mennyt, rahat on otettu pois, tilanne näyttää tosi vaikealta. Ja sitten samaan aikaan pitäisi miettiä sitä, että kyllähän rauhanjärjestöjä tarvitaan enemmän kuin ikinä. Niiden niin kuin rooli on valtavan tärkeä ja ihmisillä on mieletön tarve myös yhdessä miettiä niitä asioita, mitä voidaan niin kuin rauhan eteen tehdä. Ja teillä oli niin kuin kiinnostavia erilaisia puheenvuoroja, suosittelen kaikkia kaivamaan se lehti jostain, hyviä puheenvuoroja siitä, että mikä voi olla, niin kuin, mitä tähän niin kuin meidän maailmaan tällä hetkellä kuuluu, koska me puhutaan nyt rennommin kuin ikinä siitä, että paljon meillä on tankkeja ja minkälaisia hävittäjiä meillä on, ja mennään semmoiseen nippelitietoon, että niin kuin ihan ylpeästi puhutaan näistä aseista, mitä me ostellaan. Toki ymmärrettävää tässä maailmantilanteessa, mutta myöskin se, että tässä maailmantilanteessa, vaikka rauhaa tarvitaan, niin tuntuu, että se niin kuin aseesta puhuminen on joskus jopa helpompaa kuin rauhanjärjestöjen rakentaminen. Niin miten sä näet tilanteen? Toi on ihan hirvittävän vaikea kysymys mulle niin kuin toimittajana. Musta oli tärkeää nostaa tämä asia esille ja jotenkin todeta, että näin tässä on käynyt, että yhtäkkiä tilanteessa, jossa tosiaan siitä rauhasta pitäisi puhua enemmän kuin koskaan, niin yhtäkkiä niin kuin se tavallaan niin kuin dumpataan jonnekin nurkkaan ja jonnekin Pasilan rauha-aseman sinne jotenkin semmoista niin liikuttava se rauhanasema, joka on siis tuotu, se rakennus on tuotu mun mielestä Terijoelta
siis tuolta luovutetun Karjalan alueelta. Sitten se siellä kivisen betonisen Pasilan niin kuin keskellä huutaa jotain semmoista lämpöä ja inhimillisyyttä ja jatkuvuutta ja pysyvyyttä. Ja se semmoinen, se on niin kuin valtava symboli. Ja siellä ihmiset yrittää edelleen niin kuin uskoa ja niin rakentaa sitä rauhaa ja pyörittää siellä semmoista rauhan kahvilaa nyt. Ja niin kuin tässä tilanteessa, että jotenkin valtiovalta on osoittanut, että teidän työ on tärkeää. Ja sitten just sitä, mitä mä äsken jo niin kuin lähdin keulimaan niin kuin siitä, että kun niin kuin rauhahan ei ole vaan niin kuin sitä niin kuin sodan poissaoloa, vaan se tarkoittaa sitä demokratian vahvistamista ja niin kuin sen sanottamista ja juuri niin kuin ikään kuin näiden vastakkainasettelujen liudentamista ja sitä, mitä mä omassa työssäni yritän tehdä niin kuin journalistisilla valinnoilla ja tällä, mutta siinä jutussahan nimenomaan nämä niin kuin rauhanjärjestöt pohtii sitä, että mikä se heidän tulevaisuus voisi olla ja olisiko se just jotain avautumista toisiin suuntiin, että kun sillä on niin perinteisesti ollut tämmöinen vihervassarileima, josta sitten taas Maria tietää enemmän tästä niin kuin historiasta ja miten niin kuin rauhanliike Suomessa on miten se on Suomeen niin kuin kantautunut. Mutta mulla ei ole niin kuin muuta kuin tämä niin kuin journalistinen hämmennys tästä, että miten me voi olla tämmöisessä tilanteessa, että nämä päätökset mun mielestä ei voi olla pelkästään taloudellisia. Että jotenkin tämmöinen niin kuin suru siitä, että miten tämmöinen on mahdollista. Että niin kuin se rauhan diskurssi ja se rauhasta puhuminen niin ei ole nyt tällä hetkellä niin kuin kenenkään agendalla ja se jotenkin on yhtäkkiä niin kuin epämuodikasta. Ja siinä jutussahan niin kuin puhuttiin paljon siitä, että jotenkin se rauhan aate on vähän niin kuin jämähtänyt semmoisten niin kuin partasuisten niin kuin vanhojen miesten tai jotenkin se niin kuin se vaatisi semmoista niin kuin uutta verta ja miten se tehdään. Ja minulle tuli nyt mieleen, että kun Maailma kylässä -festivaali tänä vuonna oli myös rauhateemainen, niin mä kävin sitten siinä meidän teltalla niin kiinnostavan keskustelun 2 nuoren miehen kanssa, jotka just avasi tätä, että se rauha niin kuin sanana on heille vähän semmoinen retro. Ja se täytyy liittyä just tähän, että se mielletään niin kuin tämmöiseksi niin kuin se rauhanliike mielletään tällaiseksi niin kuin risupartojen puuhasteluksi. Ja ne niin kuin ehdotti sitä, että heille niin kuin siinä olisi houkuttelevuutta olla mukana siinä, jos puhuttaisiin enemmän niin kuin tämmöistä liberation niin kuin ikään kuin sen kautta. Eli he varmaan myös niin kuin tämmöisenä, mikä tämä niin kuin sun sukupolven edustajina niin kuin näkee sen enemmän just semmoisena globaalina asiana ja jotenkin semmoisena, niin kuin, ne niin kuin hakee siihen jotain semmoista aktiivista taisteluhenkeä. Tuo on hyvä pointti ja mä tuun takaisin taas tähän kommunikaatioon, koska monestihan ilmastojärjestöt osaa tehdä kommunikaation paremmin kuin rauhanjärjestöt. Siellä osataan niin kuin aktivoida uusia yleisöjä, se puhutaan niin kuin suorasta toiminnasta, se puhutaan, niin kuin osataan niin kuin somessa tuoda kiinnostavia pointteja esille. Ja tämä risupartavertaus on niin kuin varmaan just aika totta, että tavallaan se, että se on sementoitunut sinne jonnekin ja se tuntuu, että se on vähän liian. Ja se sana voi olla vähän just niin kuin nostalginen, eikä niin kuin sitä yhdistää sitä, että niin meikö menkin rauhan toimintaa ja se tarkoittaa sitä, että mistä on hiljaa selkä tehdä mitään ja jotain. Mutta niin kuin hyviä pointteja, josta jatkaisit Maria, sulla on taas ehkä aika montakin näkökulmaa tuohon, että miten niin kuin esimerkiksi rauhanliikkeitä voi olla tosi monenlaisia ja erilaisille toimijoille. Että nyt on tietysti puhuttu paljon, monet ymmärtää sen, että rauhanliike palvelee siis meitä kansalaisia, tai voi olla meidän kansalaisia varten, mutta rauhanliike voi myös olla yrityksiä ja organisaatioita varten. Ja täällähän niin kuin tosi paljon esimerkiksi se, niin kuin te ja CMI ja monet globaalit toimijat tekee tosi vahvasti niin kuin tuolla valtio- ja niin kuin konfliktin ratkaisu ammattilaistasolla töitä. Ja tuntuu, että ihmisiin menee vähän sekaisin se, että niin kuin on tämä porukka ja sitten on sellaiset, jotka tekee niin kuin kansalaistyötä. Mutta näähän voisi olla tehdä myös paljon yhdessäkin töitä. Sulla on esimerkiksi kokemusta paljon niin kuin yritysten kanssa yhteistyöstä. Anteeksi, mä haluan nopeasti keskeyttää. Mä haluan kiittää tästä keskustelusta teiltä ja yleisöltä. Mun pitää valitettavasti lähteä. Yritin etsiä tällaisen hyvän kohdan, missä voin keskeyttää tätä keskustelua, mutta kiitos. Kiitos paljon. No ehkä ihan ensimmäisenä näistä rauhanjärjestöistä, niin ne on meillä on hirveän pieni rauhan ekosysteemi
Suomessa. Ja rauhanjärjestöt, Safe Globekin on saanut tätä samaa rahoitusta, ja rauhanjärjestöt on osa sitä meidän ekosysteemiä. Ehkä ero siinä on, niin kuin sitä voidaan miettiä monella tapaa, mutta aktivistijärjestöt, mitä rauhanjärjestöt ovat pitkällä linjalla, niin puhuvat siitä, että miten asioiden pitäisi olla. Maailmassa pitäisi olla rauha. Ja me taas muut toimijat niin tehdään sitten monella tapaa työtä sen eteen, että maailma olisi mahdollisimman vakaa. Ja se on eri asia. Meillä kysymykset on miten, millä lailla, mitkä on ne rakenteet, miten me pystytään vaikuttamaan. Rauhanliike Suomessa, niin sehän on ollut, siis sehän on varsin vanha, että se on jo tsaarin aikana ollut elossa. Sen takia se on vielä jotenkin niin kuin ehkä erityisen dramaattista, että juuri tämmöisenä aikana. Ja se, millä se näkyy meidän työssä, on ehdottomasti se, että kun itse en pidä itseäni mitenkään aktivistitoimijana. Eli me tehdään juuri tämmöistä todella käytännönläheistä työtä, niin sitten se, että jos meiltä lähtee kokonaan se porukka, joka puhuu vakaasti rauhan puolesta, niin sitten yhtäkkiä meistä tämmöisestä keskilinjan ajattelijoista, jotka ajattelee, että on hyvä, että yhteiskunta on vakaa, niin meistä alkaa tulla niitä ääriajattelijoita. Ja sehän on monella tapaa ihan todella vaarallista. Myös ehkä sen takia, että Suomessa hirveän usein menee sekaisin rauha, me kutsutaan rauhaa isolla R:llä, joka on valtioiden välinen rauha, johon tämä puolustusvalmistautuminen, mitä tapahtuu, jos Venäjä hyökkää, niin se on sitä rauhaa isolla R:llä. Mutta sitten meillä on se rauha pienellä R:llä, joka on sitä meidän arkista rauhaa, väkivallan pelkoa, miten meidän yhteiskunta toimii. Ja jos me ajatellaan sitä, että mitkä meillä on itse asiassa ne suuret eksistentiaaliset uhat tässä maailmassa, niin kyllä ne on konfliktit ja yhteiskunnan semmoinen heikkeneminen ja haparoituminen yhtäällä ja toisella ympäristöön, ilmastonmuutos ja ympäristöön liikkuvat. Ja nämä kaksi toimivat monella tapaa yhdessä. Mutta siinä, kun puhuit niistä ympäristötoimijoista, niin heillähän on aivan äärimmäisen vahva ekosysteemi, jossa on vaikka minkälaista toimijaa ja on konsulttia ja ministeriötä ja vaikka mitä. Ja sitten meillä rauhan puolella, niin meillä on muutama hassu ihminen ja jossain vaiheessa mä esimerkiksi ajattelin, että mä voisin laskea, että kuinka monta ihmistä Suomessa itse asiassa saa palkkaa siitä, että ne tukee yhteiskuntarauhaa niin kuin, ja miettii sitä. Ja ollaan semmoisissa joissain kymmenissä. Ja ne budjettisummat, niin ne on semmoisia niin kuin, siis aivan uskomattoman pieniä verrattuna siihen vaikuttavuuteen ja siihen tärkeyteen, että joku sanoisi, että kyllä se rauha on meille tärkeää. Mä luulen myös siellä rauhanasemalla on paljon tehty semmoista niin kuin käytännön tukemista ja erilaisten ryhmien tukemista siitä, että miten esimerkiksi Suomessa mielenosoitetaan. Ja että esimerkiksi pitää olla luvat, pitää käyttäytyä väkivallattomasti, ei saa tehdä sitä sun tätä. Niin tässä nämä monet rauhanjärjestöt on ollut todella tämmöisiä niin kuin mentoreita demokraattiselle osallistumiselle. Ja mä luulen kyllä, että me aletaan näkemään myös tämmöisiä toisenlaisia lieveilmiöitä, kun näitä mentoreita ei enää ole. Eli että käytännössä niin tullaan näkemään entistä enemmän väkivaltaisuutta mielenosoituksessa myös sen takia, että siellä ei ole ketään toisella puolella, joka sanoisi, että hei, väkivallattomuus se on itse asiassa meille todella tärkeää. Josta erinomainen aasinsilta Simo, yhteiskuntarauha. Sähän olet niin kuin tehnyt tämän ympärillä ajattelutyötä ja työtä myös aika paljon. Joo, ja sitä mä just ajattelin, että mistä se väkivalta johtuu. Meillä ei ole ollut sellaista väkivaltaista mielenosoituksen kulttuuria kuin ehkä niin kuin joitakin tämmöisiä äärioikeistolaisia ryhmiä lukuun ottamatta. Tai siis yleisesti meillä on niin kuin hyvä jotenkin mielenosoituksen kulttuuri ollut Suomessa. Ja tämä on johtanut siihen, että ihmiset ei ole nähnyt sitä, miten paljon sitä työtä ollaan taustalla tehty, että meillä on tämmöinen kulttuuri. Eli meillä on ollut äärimmäisen vahvat kansalaisyhteiskuntatoimijat, on kaikkialla, että näin toimii, tämä on tämä demokratia.
Ja jotenkin ollaan ajateltu, että tämä tämmöinen rauhanomaisuus ja luottamus toisiin, että se on vaan syntynyt tyhjästä. Että se on joku kansalaisominaisuus, Se on että joku suomalaiset ovat tällaisia. kansalaisominaisuus. Siitä huolimatta, että meillä Suomessa myös on ollut sisällissota ja meillä myös on itse asiassa vieläkin tietyissä väkivallan lajeissa, niin meillä on todella paljon väkivaltaa, mutta siitäkin huolimatta niin me ollaan jotenkin päästy semmoiseen illuusioon, että se rauha tulee tyhjästä, kun itse asiassa se vaatii ihan vahvaa jatkuvaa rakentamista siihen, että meidän yhteiskunta on toimiva. Se ei säily, ellei tee töitä sen eteen. Se ei säily, ja sitten jos se luottamus ja epävakaus, niin se mädättää niin kuin koko yhteiskuntaa, että kaikki se, miten meidän arki, miten meidän yritykset, miten meidän maailma, niin se kaikki niin kuin huononee ja heikentyy. Sen takia me ollaan esimerkiksi just näiden yritysten kanssa tehty paljon töitä, koska yritysten kautta linjan pitäisi ymmärtää, että heille nimenomaan rauhanomainen yhteiskunta, niin sehän on heidän toiminnansa perusta. Eli he tarvitsevat juridisen järjestelmän, he tarvitsevat vakautta, ja ilman sitä vakautta, niin sitten alkaa ongelmat. Ja just tämä, että se jotenkin rauhan turvaaminen, niin sitä haastaa monesta suhteesta. Se on tosi monimutkaista, se rapautuminen. Kun se tapahtuu yhtäältä, se mahdollistaa toisen kohdan rapautumisen. Ja sitten taas meidän yhteiskunta rakentuu siihen, että meillä on markkinat, talous pitää pyöriä ja mieluummin olisi talouskasvua. Jos se heikkenee, niin se aiheuttaa sitten taas sosioekonomista kurjuutta pikkuhiljaa. Ja kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja siinä jotenkin vaan, että rauha on yksi osatekijä, jolla on tosi iso vaikutus sit loppujen lopuksi moneen ylläpitävään asiaan. Että meillä on demokratia, mun mielestä se on niinku paras mahdollinen hallintomuoto. Moni on saattaa olla eri mieltä sen kanssa tänä päivänä. Tämmöiseen vahvaan johtajuuteen on paljon hinkua ja ihannoidaan. Historia on näyttänyt, että miten yleensä vahvoille johtajille on käynyt ja miltä se näyttäytyy jossain kohtaa se johtajuus. Mun mielestä demokratia on puolustettavaa, yhteiskuntarauha on puolustettavaa ja uskonnot taistelee, mutta että on yksi niin kuin merkittävä osa sitä ja vähän niin kuin sanoin aikaisemmin, niin se ymmärrys siitä, että ketä me ollaan. Että jos semmoinen laiska luterilaisuus on ollut tämmöisen yhtenäiskulttuurin yksi omaleimaisuus ja me ollaan kaikki tiedetty, että ketä me ollaan, myöskin siltä uskonnolliselta viitekehykseltä. Ja sitten me tulee uusia ihmisiä, jotka ei kuulu siihen yhtenäiskulttuuriin. Kyllä mä haluan, että me voidaan elää sovussa ja rauhassa jatkossakin ja rikastuttaa meidän yhteiskuntaa, mutta kyllä meidän tähän niin historian myötä ja ei taakan, mutta sen, että me ollaan oltu yhtenäiskulttuuri, niin meidän täytyy oppia uusia tapoja. Meidän täytyy oppia ymmärtämään toisia ihmisiä ja myöskin opettaa heitä ymmärtämään tai tuntemaan meitä. Et ei se ole vaan niin, että oppikaa te ja meidän ei tarvitse oppia teitä, vaan kyllä täytyy oppia tunteen toinen toisensa. Joo, mä haluan kiittää, siis nämä teidän puheenvuorot nyt on jotenkin niin tärkeitä, että jotenkin toimittajana on kärsinyt pitkään siitä, että sisäisen turvallisuuden puhe loistaa poissaolollaan niin kuin ihan kaikkialta. Samoista syistä olemme sodassa, tuossa on naapuri ja puhutaan tästä niin kuin ulkoisista uhista. Mutta jotenkin itse näen sen 2 aikuisen pojan äitinä ja jotenkin niin kuin just tämä sisäinen turvallisuus ja miten mä katson heidän niin kuin ystäväpiirejään ja kaiken tämän. Esimerkiksi voisi nostaa niin kuin mitä tahansa tällaisia aiheita, mitä TV:ssä ajankohtaisessa 2. on käsitelty, vaikka jengirikollisuus, niin sieltä aina niin kuin puuttuu tavallaan ne juurisyyt. Et kukaan ei käsittele niitä juurisyitä, että puhutaan
aina siitä pintatasosta ja niistä numeroista ja mitä on tapahtunut, mutta ei mennä sinne, että miksi näin on tapahtunut. Ja nyt me ollaan niin kuin siinä. Ja tavallaan ei nähdä sitä, että me ollaan se yhteiskunta, me tehdään se turvallisuus tai ollaan tekemättä sillä, miten me niin kuin, miten paljon me ollaan kiinnostuttu toisista ihmisistä ja miten kukakin tässä yhteiskunnassa niin kuin tuntee kuulumansa tänne ja olevansa tervetullut. Että mä nyt toistan itteeni, mutta musta on niin kuin jännittävää, että sitä ei nähdä näitä turvallisuusuhkia ei niin kuin nähdä ja sitä, miten se vaikuttaa meidän kaikkien tulevaisuuteen, miten ihmiset täällä voi. Ja niin kuin sä sanoit, niin ei meillä ole vaihtoehtoa. Meidän on pakko oppia elämään yhdessä ja jotenkin ymmärtää toisiamme. Ja Saara mainitsi Gen Z tuossa äsken, ja nythän on tilanne esimerkiksi se tällä hetkellä, että Tansaniassa on mahdollisesti vallankaappaus hyvin lähellä, tai ainakin siellä on mellakat kadulla. Keniassa on ollut jo kauan, Sri Lankassa, Madagaskarilla, Nepalissa ollaan nähty, mitä on tapahtunut. Ja nuoret tulee. Ja se on niin kuin hyvin vahvasti korruption vastaista mielenosoittamista, mutta myöskin on niin kuin valta on ruvennut vaihtumaan. Niin tämä on jo myös todella isoja sukupolvieroja nähtävissä tällä hetkellä. Ja nyt Hesari mun mielestä, oliko ihan pari päivää sitten, kirjoitti myös pitkän artikkelin siitä, haastateltiin useita nuoria, miten heidän kokemus on siitä, että vanhemmat ihmiset niin kuin käyttäytyy todella huonosti ja ei aina heidän olla. Ja tuntuu, että niin kuin ristiriidat ja taistelut niin kuin sukupolvien välillä myös Suomessa nousee. Meillä ei ole täällä valtaa olla kaappaamassa, mutta silti täälläkin niin kuin riitoja löytyy. Jos puhutaan yhteiskuntarauhasta, niin ei puhuta vain uskonnoista, mutta puhutaan myös niin kuin sukupolvien välisestä kuilusta, mikä ikävä kyllä taitaa olla olemassa. Ehkä viimeinen kysymys liittyen siihen, että miten te ajatte henkilökohtaisesti nyt tästä jatkaa matkaanne, niin Saara, joka ehti lähteä pois, meillä oli silloin aikoinaan, siis meillä oli tämmöinen, kun CM:n kanssa tehtiin töitä nuorten vaikuttajien kanssa, ja me käytiin tapaamassa myös hyvin paljon erilaisia ihmisiä, ja yksi näistä tapaamista mentiin Tarja Halosen luo, ja sitten tietysti nuoret halusivat kysyä siitä, että onko tässä maassa työpaikkoja, jos liittyy rauhan rakentamiseen, ja no eihän niitä nyt ole, tai niitä on tosi vähän, niin kuin Mariakin tuossa äsken mainitsi, mutta sitten presidentti sanoi, että no toki tämä on ikävä tilanne, mutta myöskin sitä rauhantyötä voi tehdä todella monessa ammatissa. Opettajana, toimittajana, pappina ja niitä paikkoja on paljon. Toki sitä työtäkin voi tehdä tosi monella tasolla, niin kuin sitä voi tehdä niin kuin yritysten kanssa, sitä voi tehdä kansalaisvaikuttamisen kautta. Miten te näette nyt sitten niin kuin oman missionne tässä ja visionne, teidän niin kuin oman henkilökohtaisen minänne ja työnne kautta, niin millaisia rauhan projekteja, asioita te haluaisitte tai aiotte lähteä edistämään, jos lähdetäänkö vaikka Annesta liikkeelle? No, mä haluan jatkaa niin kuin viitoittamallani tiellä, eli mua kiinnostaa journalistina ihmisyys, mua kiinnostaa mennä kohti ydintä, mua kiinnostaa kaikissa kohtaamisissa jotenkin niin kuin se yhteinen. Se on vaan ollut mun elämässä niin kuin semmoinen joku moottori, mikä mulla on ollut aina, että kun mä kuljen maailmassa, niin mä menen kohti sitä. Ja mä toivon, että se näkyy mun journalismissa jollakin tavalla niissä valinnoissa. Ja sitten mä ajattelen niin, että se määrittää myös ihmisenä, naisena, äitinä, kaikessa. Se on se, mikä mua kiinnostaa. Ja tämä ei tarkoita mitään sellaista, että niin kuin semmoista naiviutta, että totta kai mä tunnistan ja tunnustan niin kuin erilaisuuden ja se voi aiheuttaa niin kuin paljonkin konflikteja ja muuta, mutta mä niin kuin pyrin kaikessa katsomaan sen ohi. Jotenkin se ei ole musta kiinnostavaa tai musta tuntuu, että sitä tehdään niin paljon ja jotenkin mä ajattelen sitä, että kun niin kun just tämä uutismedian konfliktikriisikeskeisyys aiheuttaa sen, että kun vaikka puhutaan just uskonnoista, niin just se kaikkien uskontokuntien hiljainen massa jää niin kuin piiloon. Eli tavallaan sieltä nousee niin kuin ne ääri niin kuin ilmiöt ja se fanaattisuus, niin tavallaan sitten miksi niin kuin tavallaan ruokkia sitä, vaan nimenomaan, että niin kuin se vastavoima on siinä niin kuin yhteyden ja yhteisen hakemisessa, niin mä koen, että se on niin kuin yksi semmoinen tehtävä, missä mä voin niin kuin
mitä mä voin jatkaa ja missä mä koen olevani hyvä. No, lähiaikoina isoin ehkä agenda, mikä kyllä mulla on muslimiyhteisön ja kristittyjen välisen vuoropuhelun ja toisten tuntemisen lisääminen. Että sitä nyt niin kuin kovasti koitan viedä tässä yhteisössä, kun meidän kirkon sisällä eteenpäin niin, että vastattaisiin siihen muslimeilta tulleeseen toiveeseen, että voitaisiinko me tuntea toisiamme paremmin, jotta heidän nuoriso jotenkin ei radikalisoituisi, koska aikuiset pelkää sitä, että jos nuoret radikalisoituu, niin miten heidän niin kuin tavallisen elämän käy. Sitä nyt yritän sitten tutustuttaa ihmisiä toisiinsa ja oppia toisiaan ymmärtää. Onko teillä jotain käytännössä, mitä te rupeatte tekemään? Joo. Täytyy muistaa, että nämä rakentuu eri tavalla. Että meidän luterilaiset seurakunnat, ehkä tämä yhteiskunta on aika sellainen ei-hierarkkinen kaikilta osin. Toki on aina hallintoa, mutta sitten jotenkin meidän pääsy juttuyhteyteen jonkun muslimiyhteisön kanssa, niin kyllä se kulkee sieltä ylhäältä alaspäin aina jonnekin asti. Jos se lupa on, niin sitten se lähtee alhaalta ylöspäin, mutta että se pitää tunnistaa jotenkin, että miten sitä keskustelua lähdetään tuomaan. Ja nyt imameiden kanssa ensi kuukauden päästä heitä on tulossa muutama 10. Mennään syömään yhdessä. He on kertonut mulle, että kun mä oon varannut yhteisen ruokailun, että Simo muista pari juttua tästä ruuasta. Hyvä, kerro mulle, niin ei ole sianlihaa siellä tarjolla, että ei kompastuta heti tällaisiin yksinkertaisiin juttuihin. Mutta heillä on halu vaan päästä tutustua ja että miten he voi oman sen rukoushuoneyhteisönsä ympärillä tuntea paremmin niitä paikallisia ihmisiä. On se sitten Munkkiniemi tai on se sitten Maununneva tai Vuosaari. Ja käydään sitten niiden alueella olevien kirkkoherrojen ja pappejen kanssa keskustelua, että hei, mitkä on ne keinot, että me voidaan oppia tuntemaan toisiamme. Ei tarvitse kääntyä muslimiksi tai kristityksi tullakseen juttuun ja ymmärtääkseen ja tunteekseen toista. Joo, mä haluan vaan kommentoida, mitä niin kuin, mä ajattelin, että kun me puhutaan niin kuin muslimeista tai kristityistä, niin jotenkin semmoinen, mihin kompastuu helposti, että unohtuu se, että se uskonto on vain yksi osa niin kuin elämää. Että tavallaan se on semmoinen, niin kuin, että kun mä kuulen, että puhutaan niin kuin muslimeista, niin sitten se hirveän niin kuin nopeasti johtaa siihen, että sit sä ajattelet sitä ihmistä vaan sen uskonnon edustajana. Ja sen takia just journalismissa olisi tärkeää, että kun tuodaan näitä eri uskontokuntien edustajia lehtijuttuihin, niin he ei ole välttämättä puhumassa niin kuin uskonnosta, vähän niin kuin tavallisena ihmisenä, joiden elämässä se uskonto on vain yksi osa, niin kuin meillä kaikilla. Että se ei määrittele sitä koko ihmistä. Että tätä on liian vähän. Se on just näin. Ja ehkä tämmöisenä, mä ajattelin, että se on vaan semmoinen viitekehys, jotka meitä toimijoita yhdistää, on se uskonto. Ja sen takia he on lähestynyt mua. Mutta se on juurikin näin, se ei ole niin kuin koko ihminen ei ole. Vaan vähän sama kuin puhutaan maahanmuuttajasta, niin mitä se kertoo? Ei yhtään mitään, muuta kuin että se on muuttanut maahan eikä kuuhun. Se on erittäin hyvä pointti, mutta siis se on ihan just noin, että tavallaan se, että esimerkiksi mä pyöttäisin jonnekin mukaan, että Arto, mä kuulun siis vielä kirkkoon, en tiedä kauan, mutta kuulun. Anni ei enää kuulu, tai ehkä joskus liittyy takaisin. Me ei tiedä, missä me heilutaan näiden kirkkoon kuulumisten takia, mutta ei me nyt lopulta siis se, miten me ajatellaan uskontoja ja luterilaista kirkkoa kauheasti poikkea. Mutta se, että miten meidät määritellään, että tavallaan mennään taas tähän identiteettiin takaisin, että Anni, minä haluan kristityn ihmisen nyt tähän juttuun, niin olisi vähän oudon kuuloinen pyyntö. Ja tavallaan sitten, niin sä et kuulu kirkkoon, en mä voikaan pyytää sua. Mä haluan kirkkoon kuuluvan ihmisen. Ja tavallaan, tämä on just tämmöistä. Ja sen takia niin teillähän on juurikin tuo supertärkeä rooli siinä, että puhutaan ihmisistä ja elämistä.
johon sitten liittyy paljon asioita. Meillä on Kyllä. eri tasoisia uskoja ja uskontoja ja tapoja lähestyä sitä, ja monille se on tosi yksilöllinen, joillekin se on tosi yhteisöllinen ja tosi avoin. Ja niin kuin Simolle luonnollisesti hyvinkin avoin ja julkinen asia, mutta siis tämä on, koska me halutaan lokeroida asioita ja me halutaan yksinkertaistaa asioita, niin se on aina tämä niin kuin iso peikko tässä keskustelussa. Simo, nopea vaan tähän, kun mä olin Etiopiassa pienen hetken opettajana ja siellä ihmisiä kun käveli kadulla vastaan, niin ei myöskään aina tiennyt, että minkä uskonnon edustajia he on niin päätä päin. Mutta sen jälkeen kun tervehdittiin, niin heti seuraava kysymys oli, että ootko kristitty, muslimi, hindu? Se oli toinen kysymys aina. Nimen, sanottiin päivää, nimi ja sitten mihin uskontoon kuulut. Ja siinä oli sitten yksi rehtori oli vaan, että täällä on sitten pari semmoista amerikkalaista henkilöä. Ne on ollut täällä 10 vuotta, mutta he ei ole kertonut, että mihin uskontoon he kuuluu. Niin kukaan ei ole suostunut työskentelemään heidän kanssaan. Ne ei luota häneen tai niihin 2 henkilöön. Ne on ollut 10 vuotta siellä duunissa, mutta kukaan ei tiedä, mitä ne tekee, koska kukaan paikallinen ei halua yhteistyöhön, koska se on epäilyttävää, kun hän ei paljasta tai he ei paljasta, ovatko he kristittyjä, muslimeja, hinduja vai mitä muuta. Mutta mihin tuolla kysymyksellä pyritään? Onko se helpottaako se kanssakäymistä vai onko se just sitä, että pitää laittaa se? Se vaan, että tuntee. Ei ollut mikään muu. He on esimerkiksi siinä paikallinen kirkko, niin rakennusmestari oli ollut muslimi rakentamassa kristittyjen kirkkoa. Ei se ollut mikään juttu. Se on samaa yhteisöä, samaa heimoa, mutta eri uskonnot. Mutta he halusivat vaan tietää, että mikä uskonto, mitä edustat. Eikä sillä ollut sen enempää väliä. Tämä olisi ollut niin kiva keskustelun loppu, ja nyt mä koen, että kun mä oon tässä viimeisessä, mun mielestä on ihan valtavan iso ongelma, että meillä ei ole työpaikkoja rauhanosaajille. Mä nostaisin esille sen, että rauhan osaaminen, niin on 70-luvulta saakka me ollaan kehitetty sitä, että miten yhteiskuntarauhaa pystytään ylläpitämään. Se on erikoisala, se on poliittisesti näkyvä, kansainvälisesti äärimmäisen vaikuttava erikoisala, jossa nyt puhutaan esimerkiksi vaikka paikkatiedosta rauhan tukemisesta, eli nyt meillä on hyvin monia tämmöisiä, koska se rauha on kaiken pohjalla. Puhutaan vaikka kaivoksista ja rauhasta, suunnittelusta, arkkitehtuurista, miten luodaan yleisiä tiloja, jotka tukevat rauhaa. Entäs nytten Itä-Ukrainassa, joka on tuhattu, miten se uudelleen rakennetaan sillä lailla, että se tukee yhteiskunnallista resilienssiä ja yhteiskuntarauhaa. Alkaa olla niin valtavasti sitä tietoa, mitä meillä ei vaan ole ja ihmiset ei vaan ymmärrä sen takia, että ei olla vaan ajateltu, että tätäkin voisi olla. Kansainvälisesti tämähän on äärimmäisen kilpailtu ala, jossa ihmiset ovat hyvin näkyviä ja jossa ihmiset ovat siellä YK:ssa ja ihan yhtä lailla kuin strategiset puolustuksen ihmiset, niin ihan yhtä lailla isoilla perspektiiveillä. Se, mikä meillä Suomessa on erityisen jotenkin hedelmällistä tai mahdollisuuksia antavaa, mahdollistavaa on se, että meillä on sekä vahva perinne tässä sisäisessä turvallisuudessa, mutta varsinkin se, että meillä monitoimijayhteistyö on hyvinkin mahdollista. Että mitä enemmän meille tulee tämmöisiä kompleksisia, monimutkaisia ongelmia, niin ei niitä pysty yksi ihminen mitenkään ratkaisemaan, mutta Suomessa meillä on ollut todella hyvä keskustelukulttuuri, jossa sitten voidaan kutsua ihmisiä yhdessä pähkäilemään. Ja sitä kautta me voitaisiin tuottaa hyvin mielenkiintoista, innovatiivista, vakauttavaa tietoa ja toimintaa. Näin sanoihin lopetamme tänään. Tämä oli täydellinen lopetus tästä yhteistyöstä ja innovatiivisesta toiminnasta. Kiitos kun tulitte. Kiitos Anni, Kiitos. Simo, Maria ja Sahra, joka lähti jo jonnekin. Tämä on ollut kivaa. Oli tosi hauskaa jutella teidän kanssa tästä ja jatketaan tästä eteenpäin. Ensi kuun eka sunnuntai aiheena on siis arki ja muuttuvat uskonnot, miten se näkyy tässä jokapäiväisessä elämässä. Sitten mennään enemmän tuonne viihteen ja taiteen puolelle. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.